Otetaan soittaja mukaan. Soitto tulee Lahdesta, Kristian Rainio. Terve. Jep. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Niin, noista kärpästen, nyt kun kärpäset herää tästä näin, niin, talviunilta, horroksesta, niin, että minkä takia ne pörisee tuossa ikkunassa, niin, mulla on sellainen havainto siitä, niin, että ne, niillä on ilmeisesti jonkinlaiset antorat noissa jaloissa niin, että ne havaitsee ton lasin. Aha, sinunkin este. Sinne putoaa takas tuohon tai siivilleen, nousee siivilleen. Ja sitten näkee taas sen valon, mikä tulee siitä ikkunan lävitte. Ne menee sitä ikkunaa vasten. Aha, taas on este ja sinne taas lähtee siiville ja sinne väsähtää, niin saattaa tipahtaa tuohon ikkunan laualle. Siitä taas uudestaan ikkuna, että ne jää niin kuin silmukkaan. Jaha, mitäs? Toistamaan sitä samaa kaavaa. Että kun ne pyrkii valoa päin, niin että valoa päin ja sitten mutta kuitenkin niin ne huomaa jaloilla sen esteen, että siinä on jonkinlainen este. Eli yleensä se on ikkunalasi, mikä aiheuttaa sen, että ne lentää taas siiville ja sitten kuitenkin ne näkee koko ajan sen valon, ne pyrkii sitä kohti ja taas ne törmää siihen lasiin. Mitä mieltä te olette? Niin, mitä sä kysyt nyt? Siis kysyt sä nyt, että miksi se käyttäytyy näin? Niin, että onko mun havainto oikea? Jaha. Jaska? No kyllähän se havainto kuulostaa ihan oikealta. Ehkä pientä säätöä voi tuohon tapahtumien kulkuun laittaa. Havainto on siinä mielessä oikeat hyönteiset ja myös kärpäset, niin ne tosiaan pyrkii valoa kohden ja kun on lusikalla annettu, niin ei kauhallakaan voi vaatia. Eli ne ei välttämättä kauheasti ymmärrä, että siinä on se ikkuna laajassa mittakaavassa, että kannattaisi lähteä esimerkiksi etsimään ovea ja vääntää kahvasta ja lentää sitten pihamaalle. Me voimme tätä tietysti hymistellä, mutta kärpäsellähän tämä on tietenkin kuolemanvakava asia, vaikkei se välttämättä edes sitä ymmärräkään.